Moikka ja tervetuloa Tahtotila-podcastin 8. jaksoon. Tänään meillä on hiukan erilainen jakso, sillä isäntänä en toimi minä, vaan Matti Paukkonen. Matti on Microsoftin huippuasiantuntija. Hän vaikuttaa jo 5. vuotta Microsoftin MVP:nä. Hän on kirjoittanut vastikään kirjan SharePointista brittiläiselle kustantamolle ja hän toimii tahdolla asiantuntijana auttaen asiakkaitamme menestymään Microsoftin teknologioiden parissa. Matin vieraaksi me ollaan saatu Microsoft Suomen operatiivinen johtaja Teemu Viikreen ja tämän päivän podcastin jakson aihe on tekoäly arjessa ja bisneksessä näkökulmia Microsoftilta. Joten pikemmittä puheitta aloitetaan. Tänään Tahtotilan vieraksi on saapunut Suomen Microsoftin operatiivinen johtaja Teemu Viikreen. Tervetuloa Teemu, mitäpä kuuluu? Kiitoksia, tänne oikein hyvää kuuluu. Joulua odotellaan ja sitä, että päivät alkaa jälleen pitenemään. Kuulostaa hyvältä. Vuoden loppua tässä tehdään. Mitäs kuuluu noin niin kuin Microsoftille Suomessa? Ainakin nyt tästä datakeskushanketta puuhataan kovasti tuolla taustalla. Mutta mitä muuta on menossa? Joo, no kiitos kysymästä. Mielellään aloitankin tuosta datakeskushankkeesta, koska sillä rintamalla nyt otettiin aimo harppaus eteenpäin tässä syksyn aikana, eli aloitettiin käytännön rakentamistoiminta kaikilla meidän 3 datakeskussaitilla, eli Espoossa, Kirkkonummella ja Vihdissä. Ja tämä datakeskushanke on siis Suomen historian suurin ICT-alan investointi koskaan, ja sen takia ollaan tästä erityisen ylpeitä, ja käytännössä ehkä mittakaavasta saa parhaiten kiinni sillä, että meillähän on rakennusoikeutta 850 000 neliömetriä, joka on käytännössä pari kertaa Vatikaanin valtion verran pinta-alaa. Ja käytännössä tämä rakentamisprojektin ajaksi me työllistetään suoraan 4500 ihmistä ja epäsuorasti 12 500 ihmistä. Että siinä on aika lailla ihmisiä pyörii tonttien ympärillä ja monesti mietitään, että nämä datakeskukset rakennetaan niin kuin kertaluonteisesti ja sitten ne pyörii, mutta sehän ei pidä paikkaansa, vaan nämä on tyypillisesti tämmöisiä kestäviä rakennusprojekteja, että rakentaminen aloitettiin nyt ja nykyiset suunnitelmat vie jo meidät pitkälti 2030-luvun puolelle. Eli sitten kun ensimmäiset palvelut on pystyssä, niin laajentamista jatketaan sitten siitä pitkälti eteenpäin. Ja ehkä tuosta datakeskushankkeesta se, mistä mä itse olen super innostunut ja ylpeä on se, että millainen vaikuttavuus tällä on sitten myös meidän kansallisessa vihreässä siirtymässä. Eli niin kuin me on kerrottukin julkisuuteen, niin tämä meidän datakeskushanke Suomessa tämä on maailman suurin datakeskuksen hukkalämmön talteenottoprojekti. Ja tähän liittyy Fortumin innovaatio siitä, että miten datakeskuksen hukkalämpö ikään kuin otetaan talteen ja sitten ohjataan kaukolämpöverkkoon. Käytännössä sitten kun tämä keskus pyörii, niin tämä hukkalämpö, niin tällä tuotetaan tarvittava kaukolämpötuotanto 250 000 Fortumin kaukolämpöasiakkaalle. Ja toisin sanoen häntä on 5% suomalaisista, jotka sen jälkeen sitten lämmittää kotejaan sillä, että me istutaan Teams-palavereissa tai pyydetään muita Microsoftin palveluita. Ja ehkä vielä jos viimeisenä tähän energiapuolelle nostan, niin toinen, mistä mä oon superylpeä, on totta kai sitten myöskin se, että tässä meidän energiahankinnassa, niin totta kai me hankitaan vain puhdasta energiaa. Mutta meillä on myös tämmöinen niin sanottu additionality-periaate, että me hankitaan vain puhdasta energiaa, joka ei ole tällä hetkellä liitettynä sähköverkkoon Suomessa. Eli käytännössä tällä myös ajetaan sitä, että Suomeen rakennetaan uutta puhtaan energian tuotantokapasiteettia. Ja meillä on jo tällä hetkellä tämmöiset hankintasopimukset tai sähköhankintasopimukset 3 rakenteilla olevasta tuulivoimapuistosta Suomessa. Eli tällä myöskin sitten rohkaistaan näitä vihreän energian tuotantoinvestointeja eteenpäin. Mutta super hieno hanke ja ollaan siitä todella ylpeitä ja mukavaa, että päästiin viimein rakentamaan. Kuulostaa kyllä vaikuttavalta ja vaikuttavia lukuja niin kuin työllisyyteen ja tietysti nuo vihreät arvot on tosi tärkeitä siinä ja varmasti boostaa nyt sitä puolta myös sit Suomessa. Miten saadaanko me Suomen tai sinne datakeskukseen jo tekoälykyvykkyyksiä sitten heti kun se saadaan valmiiksi, niin pystytäänkö me sieltä ottamaan tekoälyä käyttöön? Joo, eihän me nykyisin muunlaista kapasiteettia rakennetakaan, koska niin kuin tiedät, niin meillä ei taida. Mun on aika vaikea keksiä sellaista Microsoftin tuotetta tai palvelua, johon ei tekoäly jollakin tavalla liity. Eli sitä kautta, että kun datakeskuksia rakennetaan, niin totta kai sieltä
tarjotaan sitten tekoälypalveluita suomalaisille ja myös muille asiakkaille. Ja yksi muuten semmoinen jännä puoli vielä tästä datakeskushankkeesta, niin on toki sitten ikään kuin se osaaminen, mitä sitten tarvitaan tämmöisen datakeskuksen operointiin, koska meillä ei Suomessa sitten tällaisessa mittakaavassa ole aikaisemmin näitä osaajia tarvittu. Ja sen takia me on lähdetty rakentamaan muutaman oppilaitoksen tuon Omnian ja Luxian kanssa tässä pääkaupunkiseudulla tämmöistä datakeskusakatemia-koulutusohjelmaa, joka itse asiassa käynnistyy kivasti nyt just tässä kalenterivuoden vaihteessa 2025 alussa. Otetaan ensimmäiset opiskelijat. Siellä on ikään kuin mietitty sellaisia opintokokonaisuuksia, mistä sitten valmistuvat opiskelijat, heillä on tarvittavat osaamiset sitten työskennellä datakeskuksissa erilaisissa tehtävissä. Et se on myös tämmöinen uusi kulma, mitä tämä datakeskus-talous tuo tänne meille Suomeen. Joo, tuo on kyllä hyvä kulma myös. Saadaan myös ehkä mahdollisesti meidän nuoria sinne niin kuin tuonnekin alalle lisää. Tietysti tästä on hyvä hypätä siihen tekoälyyn, koska niin kuin sanoit, se on kaikessa mukana ja Copilotista puhutaan lähes päivittäin. Mitä sä näet, miksi sitä tekoälystä pitäisi keskustella? Mikä siinä on tärkeää? Mulla on sellainen, vaikka tällainen nuori mies olekin, niin mulla on sellainen onni, että mä oon tässä urani aikana ehtinyt nähdä muutaman tällaisen niin sanotun teknologiamurroksen. Ja ensimmäinen tämmöinen oli internet, mikä tuli silloin joskus 90-luvun puolivälin tienoilla, kun mä olin opiskelemassa, ja sitten vielä toi matkapuhelimet mä luen niin kuin toisena tämmöisenä teknologiamurroksena, että teknologia siirtyikin näistä tietokoneista sitten ihmisten taskuihin. Ja näissä molemmissa teknologiamurroksissa oli ikään kuin aikaa enemmän. Eli kun internet alkoi tulla, niin siitä kesti kuitenkin aikaa siihen, että internet oli osa niitä palveluita, mitä me sitten niin kuin joko työelämässä tai kuluttajina käytettiin. Ja piti rakentaa ensinnäkin yhteyksiä ja sen jälkeen sitten piti tuoda ikään kuin internetkyvykkäitä sovelluksia ja ratkaisuja ja ihmisillä oli niin kuin aikaa sopeutua. Sitten jos mietitään tätä tekoälyä, niin onhan tekoälystä keskusteltu jo kymmeniä vuosia, mutta nyt sitten ehkä tämä generatiivinen tekoälytematiikka, mikä tuli tuossa muutama vuosi takaperin, niin tämä tuli kyllä nyt supernopeasti, että siitä kun mä kuulin termin generatiivinen tekoäly, niin mä käytin generatiivisen tekoälyn palveluita ja sanotaan nyt päiviä tai viikkoja, niin mä käytin niitä ratkaisuja osana työtäni. Niin onhan se niin kuin rytmi ollut ihan huikein paljon nopeampaa, mitä se on ollut näissä aiemmissa teknologiamurroksissa. Ja toisaalta sitten niin kuin teknologiamurroksen näkökulmasta näin suomalaisittain, niin mä näen, että me ollaan superhyvässä asemassa. Mehän ollaan tämmöinen digitaalinen kansa, että jokainen meistä kantaa, niin kuin sanottu, taskussaan laajakaista yhteyttä ja on tottunut hoitamaan verotuksensa, pankkiasiansa, reseptinsä, kaiket mahdolliset digitaalisten palveluiden kautta ja töissä käytetään teknologiaa jatkuvasti. Et meillä on niin kuin hyvät lähtökohdat, osaamiset, supervahva tietoliikenneverkko ja niin edelleen. Ja kyllähän tämä niin kuin näkyy erilaisissa metriikoissa. Et jos Euroopassa keskimäärin semmoista vahvajalta 4% työläisistä työskentelee ICT-tehtävissä, no meillä se on yli 7%. Et niin kuin me ollaan melkein tuplasti enemmän ihmisiä työskentelee ICT-parissa kuin Euroopassa keskimäärin. Ja samoin sitten Euroopassa kansakuntien digitaalisia valmiuksia mitataan tämmöisen Digital Economy and Society Indexin kautta, mikä mittaa sitten just tottuneisuutta digitaalisten palveluiden käyttöä ja infrastruktuuria ja niin edelleen osaamista. Niin siinäkin Suomi on ollut pitkään ykkösenä. Ja että meillä olisi niin hirmu hyvät mahdollisuudet. Ja nyt kun tulee teknologiamurros, niin mun mielestä on supertärkeää, että me keskustellaan tästä, jotta me ollaan sitten se kansa, joka pysytään siellä ykkösenä myös silloin, kun tämä teknologiamurros alkaa ikään kuin lähestyä sitä toista päätä ja normalisoitua. Ja tekoäly on jo osa meidän kaikkien arkea. Ja vielä jos sanon sen, että mä ihan aidosti uskon, että no nyt jos meiltä katkaistaan sähköt vaikka tässä tai katkaistaan internetti, niin molemmilta loppuu tämä keskustelu, mutta sen lisäksi loppuu myös kaikennäköinen muu työnteko ja on hyvin vaikea niin saada mitään aikaan. Niin mä aidosti uskon, että ei tarvitse mennä kovin montaa vuotta eteenpäin, niin ihan sama juttu käy, jos tälleen teoreettisesti katkaistaan tekoäly. Niin yhtäkkiä me ollaankin, että ei, se on niin integraalinen osa kaikkea meidän tekemistä jatkossa. Mä uskon, että se vaikuttavuus on mittaluokkaa, niin kuin oli internetillä, niin kuin oli matkapuhelimilla. Joo, kyllä tuossa keskustelussa viimeksi eilen niin oli asiakas sanonut, että eihän enää haluaisi antaa tätä Copilottia esimerkiksi pois. Että se on niin kuin tullut jo osaksi sitä, että hän ymmärtää ne niin kuin mahdollisuudet ja niin kuin jotenkin, että ei ehkä vielä olla siellä, että on täysin hyödyntämässä, mutta ymmärtää, että niin kuin ne mahdollisuudet on ihan niin kuin melkein äärettömät siellä. Missä vaiheessa sun mielestä me ollaan tätä
tätä tavallaan niin kuin murrosta menossa? Että ollaanko me siellä niin kuin ihan alussa, ollaanko me jossain keskivaiheilla, vai aletaanko me mennä jo loppua kohti? Että missä me ollaan niin kuin nyt? No kyllähän niin kuin me ollaan ihan siellä alkumetreillä, että otetaan tämmöisiä tipuaskeleita maratonilla, jos se niin kuin sillä tavalla muotoilee. Vaikka tämä on tullut supernopeasti, niin siitä huolimatta niin teknologian kyvykkyydet on vielä murto-osa siitä, mitä ne tulee ihan niin kuin melko lyhyelläkin aikavälillä olemaan. Mutta ihan niin kuin sekin, että miten hyvin me osataan hyödyntää niitä kyvykkyyksiä, mitä meillä on, niin siinäkin on vielä paljon tekemistä. Tässä vaikka hyvä esimerkki on tämä Copilot, minkä mainitsit tuossa äsken, niin meillä on asiakkaita, jotka on nyt käyttänyt Copilotia vähän reilun vuoden. Tuotehan julkistettiin vähän reilun vuosi takaperin, ja sitten Suomessakin oli muutamia asiakkaita, mitkä oli niin sanotussa tämmöisissä early access-ohjelmissa hieman ennen sitä. Niin siellä alkaa olla tämmöistä niin reilun vuoden kokemusta näiden palveluiden käytössä, ja tuntuu, että 2 havaintoa nousee kaikkialta. Ja ensimmäinen havainto on ikään kuin se, että se ensimmäinen käyttökokeilu tyypillisesti on asiakkailla lähtenyt semmoisella niin kuin pienehköllä käyttäjäryhmällä, että puhutaan muutamista sadoista käyttäjistä, vaikka niin kuin tuhansien käyttäjien organisaatioissa. Näiltä käyttäjiltä kun on eri tavoilla mitattu, että mikä on se käyttäjän kokema hyöty Copilotista, niin kaikki on kokenut hyötyä, kukaan ei halua luopua siitä, mutta on saatu yksi mittaustulos. Käyttö on laajennettu, seuraava aalto on otettu mukaan 1000 tai tuhansia käyttäjiä, ja sen jälkeen sitten käytetty taas jonkin aikaa ja mitattu hyöty. Niin siinä on nähty merkittävä ikään kuin tämmöinen hyötyjen lisääntyminen sillä, että se, että sulla on henkilökohtaisesti käytössä Copilot-apuri versus se, että sulla ja sun kollegoilla ja organisaatiollakin on käytössä, niin se hyöty ikään kuin moninkertaistuu sillä. Että totta kai sä yksilönä saat paljon hyötyä, mutta jos teillä on organisaationa nämä palvelut käytössä, niin se hyöty on merkittävästi isompi. Mutta sitten se toinen hauska havainto on myös se, että ikään kuin ne hyödyt, mitä Copilotistakin löydetään, niin ne tulee ikään kuin ajan kautta. Voin tässä reflektoida itseänikin, että ne mun ensimmäiset oman työn Copilot-käyttökokemukset oli aika semmoisia perustavanlaatuisia. Käytin Copilotia suurin piirtein hakukoneena, kun en muuta osannut. Tai kirjoittamaan palaverimuistioita, kun se tuli automaattisesti. Mutta sitten kun aikaa kuluu, niin sitten alkaa löytää semmoisia syvempiä omaan rooliin, omaan työhön liittyviä käyttökohteita, jotka sitten itse asiassa on paljon hyödyllisempiä kuin ne, mitkä mä löysin siinä alkumetreillä. Ja vastaavasti sitten taas organisaation näkökulmasta, kun aikaa kuluu, niin organisaatiot alkaa näkemään, että missä ne meidän organisaation hyödyt saattaisi olla, ja osaa tuoda ikään kuin sinne Copilotin kontekstiin tai Copilotin käytön piiriin myöskin uusia ulkoisia tietolähteitä, tai pystyy rakentamaan tämmöisiä räätälöityjä työnkulkuja tiettyjen toistuvien prosessien ympärille, että Copilot sitten hoitaa tiettyjä asioita jouhevammin. Ja sitä kautta sitten ajan funktion kautta, että mitä pidempään käyttö jatkuu, niin sitä ikään kuin syvempiin hyötyihin päästään, ja sitä kautta sitten myöskin ne käyttäjien kokemat hyödyt. Tämä kokema hyöty lisääntyy sitten ajan kautta. Onko sulla jotakin vinkkiä käyttäjälle, joka ottaa Copilotin nyt käyttöön ja tavallaan toteaa, että hän ymmärtää, että tällä on mahdollisuuksia, mutta ei ehkä vielä ihan hahmota, että mihin hän käyttää sitä omassa työstä. Miten sitä pitäisi lähteä lähestymään? No, 2 asiaa tulee nopeasti mieleen. Ensimmäinen on ikään kuin se, että niin organisaatiolle, niin myös yksilölle tämähän on muutosmatka. Ja se vaatii muutosjohtamista, ja mun omallakin kohdalla se muutos tarkoitti sitä, että mun piti aidosti, tai pitää edelleen aidosti päivittäin ikään kuin miettiä, että nyt mä otan aikaa sen miettimiselle, että mitkä on ne asiat, missä mä pyrin nojaamaan tekoälyyn ja mitä mä kokeilen. Se on tämmöistä tietoista kokeilua. Ja sitä, jos on kiire, paljon tekemistä, niin luontaisesti tekee jatkuvasti asioita ikään kuin vanhalla totutulla tavalla. Niin täytyy tietoisesti käyttää aikaa ja energiaa siihen, että ottaa tietyn ajan, ja mä sanoisin jopa päivästä, että se on toistuvaa toimintaa. Ja toistuvasti ikään kuin reflektoi, että no hei, mitä mä oon tänään jo tehnyt, olisiko tässä jossakin voinut käyttää hyötynä tekoälyä, mitä mä aion tehdä, ja lähtisinkö mä jossakin tässä kokeilemaan. Ottaa sen tämmöisen tietoisuuden siihen. Se on yksi juttu. Toinen iso asia on sitten ikään kuin iterointi. Tekoäly tai Copilothan ei ole tämmöinen taikalaatikko, että kun sinne heittää kysymyksen lyhyesti sillä tavalla, kun se mieleen tulee, niin sitten tulee taianomaisesti juuri sellainen vastaus, niin kuin mä halusin. Vaan omallakin kohdalla niin yleensä, tai mä sanoisin, että tuskin koskaan se ensimmäinen prompti, jolla mä lähestyn asiaa, on se, millä mä saan haluamani vastauksen. Mutta jos mä käytän siihen iterointiin sen 5 minuuttia, 10 minuuttia, jopa 15 minuuttia, niin mä saan superhyvän vastauksen tai superhyvän lopputuloksen, jonka luomiseen ilman tekoälyä mulla olisi saattanut mennä tunti, 2 tai 3.
mutta se vaati kuitenkin sen 10-15 minuuttia ikään kuin iterointia, jotta mä pääsin sinne. Niin ottaa myös sen kärsivällisyyden, että ensimmäisellä kysymyksellä turhaudu siihen, että ei se nyt osannutkaan vastata sillä tavalla kuin mä halusin, tai ei tuottanutkaan just sitä, mitä mä halusin, vaan otetaan se aika siihen iterointiin, koska sitten kuitenkin se ajankäyttö on pienempi kuin se, että asia tehtäisiin ilman tekoälyä. Omakohtainen kokemus myös, että se on tavallaan alussa semmoinen tietoinen, ja edelleenkin joitakin tehtäviä tekee niin kuin tietoisesti, että tämän mä haluan tehdä Copilotilla, vaikka just se joskus tuntuu, että ehkä mä tämän olisin voinut tehdä jopa tänä päivänä pikkasen tehokkaammin jo suoraan, mutta ottaa sen tavallaan siihen työprosessiin mukaan, että sittenhän se alkaa muuttua tavaksi, eihän sitä muuten voi opettaa. Niin. Ei. Ja kyllä täytyy sanoa sitten, että myöskin huomaa, että tulee semmoisia toistuvia tapoja, ja sitten kun se muuttuu niin kuin tavaksi, niin sittenhän niin kuin se hyöty tulee ikään kuin automaattisesti. Vaikka niin kuin omalla kohdalla tällaiset, niin kuin, mutta monesti johtajana otetaan jossakin kohtaa, sähköpostikeskustelu on rullannut jossakin päiviä tai viikkoja, ja sitten mut napataan jossain kohtaa siihen keskusteluun mukaan, että hei, mitä tälle pitäisi tehdä, tai hei Teemu, mitä mieltä sä olet. Niin sitten siinä kohtaa antaa Copilotin yhteenvetää keskusteluun ja käy Copilotin kautta sen dialogin, että hei, mistä tässä on kyse, mitä mielipiteitä tästä on, mitä mieltä kukin on. Ja ikään kuin rakennan sen mielipiteen käymällä dialogin Copilotin kanssa sen sijaan, että mä yritän tulkita tätä pitkää sähköpostikeskustelua. Ja sitten jopa Copilotin avustamana sitten pystyn ikään kuin tuomaan oman kontribuutioni siihen keskusteluun. Niin sitten kun tämmöiset muodostuu tavoiksi, niin sitten sitä ei tarvitse enää edes ajatella. Ja toinen niin kuin tämmöinen hauska ilmiö, minkä mä oon huomannut, liittyy ihan näihin palavereihin ja palaveriyhteenvetoihin, jotka on muuten parantunut merkittävästi. Mä viime keväänä vielä, kun sain näitä palaveriyhteenvetoja Copilotilta, niin pyörittelin päätän, että ei tästä nyt mihinkään pääse. Yleensä silloinkin, sit kun jakso käydä sen palaverisisällön kanssa niin kun dialogia, niin sai ihan sen, mitä oli hakemassa, mutta se muistio oli aika hutera. Mutta nyt ne muistiot alkaa olla jo aika hyviä. Mutta se, että ikään kuin sit käy läpi sen palaverin follow-upina tulleen muistion, ja sitten siihen liittyen saattaa vaikka sinne palaverichattiin laittaa joitakin niin kuin jatkokysymyksiä tai muita, ja sillä antaa signaalin, että myös ne palaverit, mitä mä kerron seuraavani, eli mä oon painanut sitä follow-nappia vaikka tuolla. Jos mä kerron seuraavani palaveria, niin mä myös aidosti seuraan ja käyn katsomassa ne muistiot. Niin mä huomaan, että sillä on myös sit vaikutus siihen, mitä niissä mun seuraamissa palavereissa keskustellaan, niin miten se keskustelu käy. Että ikään kuin voi melkein olla läsnä, olematta läsnä, kun indikoi sitten tiimille, että hei, mä seuraan tätä, ja sitten myös osoittaa sen, että on seurannut, kun on käynyt tutustumassa yhteenvetoon, ja sitten antaa muutaman jatkokysymyksen siihen liittyen. Ja nuo seuraamiset ja muut varmaan kannattaa yhdessä myös sopia ihan niin kuin organisaatiotasolla, että hei, jos näin tehdään, niin tietysti palaveri, jos tietysti järjestetään, niin oletusarvoista kaikki osallistus, mutta aina se ei ole mahdollista, ja joutuu priorisoimaan, niin kuitenkin sovittaa se, että jos käytetään niitä seuraamisia ja muita ja niitä muistioita, niin sitten se on niin kuin sovittu tapa, että näin toimitaan. Täytyy noista muistioista kyllä sanoa, että mulle ne on myös tämmöinen niin kuin henkilökohtainen muisti. Työ on tällaista palaverista toiseen laukkaamista, ja sitten jos niin kuin saman teeman ympärillä kohdataan 2 viikkoa myöhemmin, niin kyllä mun henkilökohtaiset muistikuvat siitä edellisestä dialogista, että mitä siellä nyt keskusteltiin, mitä sovittiin ja mitä mun pitäisi follow-upata, niin on ne aika huterat. Mutta nyt mulla on siellä ikään kuin se palaverin yhteenveto, mistä mä voin ensin käydä tulkitsemassa ja sitten muutamalla jatkokysymyksellä Copilotilta saada aika kirkkaan kuvan, että millä kulmalla mun kannattaa mennä tähän jatkopalaveriin, ja sitä kautta sitten toivottavasti jatkopalaveri on mulle hyödyllisempi, mutta toivottavasti myös koko organisaatiolle sitten tuottavampi. Joo. Käytkö aina katsoa sen sieltä kalenterin kautta sen edellisen palaverin? No itse asiassa siihenkin mä käytän Copilottia, kun yleensä ei muista sitä palaverin ajankohtaa eikä palaverin otsikkoa, mutta sitten Copilot yleensä oikein keskustelun kautta auttaa mut tiedon lähteille. Joo. Tämä oli lähinnä se, että tavallaan se Copilot voi auttaa tuossakin löytämään sen kohteen. Just näin. Juuri näin. Joo, kiitos. Hyviä vinkkejä siihen, ja sieltähän niitä hyötyjä alkaa löytää. Ja mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että ne muistiinpanot on nykyään tosi hyviä, ja Copilot osaa jo suurimmaksi oman nimensäkin, kun keskustellaan suomeksi, varsinkin meillä täällä, niin tuntuu, että ne vähitellen ne enkkutermitkin alkaa sieltä löytyä sitten. Ja nythän siellä Igniteissa julkaistiin tietysti, että se alkaa olla monikielistäkin jatkossa se, että sieltä voi ottaa käännöksiä ja muita, niin se tulee olemaan aika mielenkiintoinen myös sitten. Just näin. Mekin ollaan monikielinen organisaatio, tai ainakin vähintäänkin kaksikielinen organisaatio myöskin niin kuin työnteon kannalta, niin palaverit saattaa olla joko englanniksi tai suomeksi, ja siitä huolimatta sisällön kanssa pystyy asioimaan molemmilla kielillä. Joo. No miten te Microsoftilla käytätte tekoälyä? No,
Jos mä lähden siitä, että kun tämä tekoäly, mä monesti yritän kommunikoida tämän niin, että tämä ei ole teknologiaprojekti tämä tekoälyn käyttöönotto, vaan tämä on muutosjohtamisprojekti siinä, missä kaikki muukin, niin yksilötasolla kuin organisaatiotasollakin. Muutosjohtamisessa, että se muutos lähtee liikkeelle, tarvitaan niin kuin porkkanoita, eli tämmöisiä niin kuin houkuttimia, millä me nyt niin kuin saadaan organisaatio ja yksilöt haluamaan, mutta sitten myös keppejä, millä varmistetaan, että se muutos lähtee liikkeelle. Nämä porkkanat on rakennettu hyvin selkeästi sillä tavalla, että totta kai jos kuuntelee meidän johtoa sisäisesti tai ulkoisesti, niin kyllähän viesti on todella selkeä, että me uskotaan, että tekoäly on ikään kuin se organisaation tapa parantaa tuottavuutta, tehokkuutta, laatua ja henkilöstötyytyväisyyttä. Ja me uskotaan tähän itse. Ja meidän pääjohtaja sanoi, että me halutaan olla tämmöinen niin sanottu tekoälyn asiakas nolla tai customer zero. Eli jos tekoälyllä jotakin voi niin kuin liiketoimintaan liittyen parantaa, niin me Microsoftilla tehdään se. Tai ainakin kovasti yritetään tehdä se. Et johdon viestintä on tosi selkeää. No sitten toisaalta meillehän annetaan kaikki nämä tekoälytyökalut käyttöön, että kaikki mitä Microsoftilta tekoälyyn liittyen löytyy, niin ne on meillä itsellämme käytössä. Ja jotta me osattaisiin käyttää niitä, niin meillä on myös paljon tähän liittyvää koulutusta, jotta jengi osaa niin kuin miettiä, että mikä tämä hyöty omalle työlle olisi. Sen lisäksi meillä on sitten ihan konkreettista niin kuin mittaamista. Että me mitataan organisaatiotasolla ja yksilötasolla, miten aktiivisesti me käytetään tekoälyä, ja sitä kautta sitten niin kuin johtamisrakenteiden kautta johdetaan, että se muutos tapahtuu. Ja sitten palkitaan siitä kun käyttökohteita on löytynyt ja käyttö on aktiivista. Et se on niin kuin se porkkanapuoli. Rohkaistaan, annetaan työkalut, koulutetaan, mitataan ja sitten nostetaan onnistumisia. Mutta sitten tämä keppi, eli millä me sitten niin kuin myöskin varmistetaan, että tämä muutos lähtee liikkeelle, niin se on sitten ihan tämmöinen taloudellinen keppi. Mä oon tässä kohta 13 vuotta ollut Microsoftilla ja joka vuosi meidän on pitänyt täällä Suomessakin kasvaa semmoista 15-20% vuodessa niin kuin liiketoiminnallisesti. Ja se on aina tarkoittanut sitä, että me saadaan vähän lisää resursseja sen kasvun tekemiseen, että saadaan lisää tyyppejä tekemään tätä kasvua, ihmisiä, ja saadaan vähän enemmän rahaa sen ikään kuin kasvun rakentamiseen. Ja tähän tilikauteen, kun lähdettiin tuossa 1.7., niin kasvutavoite oli edelleen siellä, missä ennenkin, mutta resursseja ei tullut lisää. Ja kääntäen meidän täytyy tehdä noin 20% enemmän, ainakin lopputulos täytyy saada aikaan 20% enemmän samalla resursseilla kuin ennenkin. Ja tällä ikään kuin organisaatio varmistaa sen, että nyt meidän on ihan pakko miettiä, että mitä me nyt sitten tehdään eri tavalla tekoälyn avulla. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hyvä yhdistelmä siitä, että porkkanat on olemassa, rohkaistaan, annetaan vehkeet, koulutetaan, mutta sitten myöskin niin kuin pakotetaan siihen, että eihän tämä tule onnistuu, jos me ei aktiivisesti mietitä työtämme toisella tavalla. Niin, muutenhan se jäisi niin kuin vähän sille, että käydään koulutuksessa, sitten se on semmoinen ylimääräinen vähän leikkikalu, että jos se ei niin kuin integroidu, se on pakko tuossa nyt integroida sinne omaan työhön, että sieltä niitä hyötyjä on pakko alkaa kaivamaan. Ja toki niin kuin ei se pelkästään sitten niin kuin jää yksilöiden ja niin kuin maiden varaan, että kyllähän sitten niin kuin niin kuin mitä tahansa niin kuin muutosprojektia, niin sitähän niin kuin ajetaan sitten olemassa oleva strategia, että millä tavalla tekoälyllä voidaan kiihdyttää olemassa olevan strategian toteuttamista ja olemassa olevien liiketoimintaprosessien ajamista. Vaikkapa tästä jälkimmäisestä esimerkkinä se, että mitä tekoäly tarkoittaa vaikkapa asiakaspalvelussa tai meidän HR-funktiossa. Ei sitä mietitä missään Microsoftin tuotekehitysosastolla tai Microsoftin IT-osastolla, vaan sitä mietitään asiakaspalveluosastolla ja HR-osastolla. Ja jos käytetään tätä HR:aa vaikka esimerkkinä, niin tämä meidän Suomen HR-johtaja Ruulikin Tiina, niin hänet otettiin jo joskus, alkaa olla joku 1,5 vuotta sitten, niin tämmöiseen niin kuin globaaliin HR-AI-innovaatiotyöryhmään mukaan, missä koottiin niin kuin globaalista HR-organisaatiosta tämmöinen 250 edustajan joukkue. Sillä jengillä lähdettiin miettimään, että mitä tämä tekoäly voisi tarkoittaa HR-funktiossa niin kuin yksilön kannalta, eli niin kuin HR-johtajan kannalta tai HR-ammattilaisen kannalta, mutta myös organisaation kannalta. Ja nyt niin kuin vaikka tästä organisaation kannalta, niin meillä on semmoinen vähän reilu 200 000 tyyppiä täällä töissä. Ja nämä 200 000 tyyppiä asioi meidän HR-organisaation kanssa. Ja meidän HR ikään kuin sisäinen palvelu, se on tämmöinen niin kuin Ask HR-palvelu, joka on sitten keskitetty muutamiin lokaatioihin ympäri maailmaa. Ja sinnehän tulee sitten valtava määrä yhteydenottoja HR-asioihin liittyen. Osa tulee sähköpostilla, osa tulee soittamalla, osa tulee chattaamalla ja niin edelleen. Niin koko tämän
HR-sisäisen asiointiorganisaation toiminta on nyt ikään kuin voideltu tekoälyllä sillä tavalla, että kun siellä tekoälytiketti tulee sisään vaikkapa sähköpostitse ranskaksi, niin se HR-ammattilainen toisessa päässä saa valmiiksi käännetyn englanninkielisen tiivistelmän siitä, mistä tässä asiassa on kyse, ja toisaalta tekoäly hakee hänelle myös sitten meidän ohjeistuksesta lokalisoidun vastauksen, miten tähän kannattaa reagoida. Eli esimerkiksi nyt vaikka jos ranskalainen henkilö kysyy vanhempainvapaaseen liittyviä asioita ranskaksi, ja liitteenä on pitkä ranskankielinen kirjeenvaihto, niin HR-ammattilainen saa asian yhteenvedettynä, joko omalla kielellään tai englanniksi, ja samalla saa myös niin kuin Ranskan paikallisiin vanhempainvapaa-ohjeistuksiin liittyvän vastauksen, että hei, kun me tunnistetaan tämä henkilö tähän tilanteeseen, sun kannattaa vastata näin. Ja tästähän voi vaan kuvitella, mikä se tehokkuushyöty on verrattuna siihen, että ensin yritetään ymmärtää se ranskankielinen kirjeenvaihto ja sitten yritetään etsiä, että mistä löytyykään meidän Ranskan HR-ohjeistus ja niin edelleen. Tämän tyyppisiä asioita siellä sitten lopulta tehdään. Joo, erinomainen esimerkki. Ja voisiko tämän tiivistää siihen, että tekoäly on kaikkea muuta kuin IT-projekti? Sitä se nimenomaan on. Ja niin kuin sanottu, se on muutosjohtamisprojekti. Ja sitten tästä seuraa se, kun joskus käydään keskustelua siitä, että pitäisikö meidän nyt sitten hankkia johtoryhmään tai hallitukseen tekoälyammattilaisia, kun tämä tekoäly tuli. Niin mä oon sitä mieltä, että ei, vaan siellä pitäisi olla niin kuin muutosjohtamisen ammattilaisia. Ja sillä lähtee sitten liikkeelle. Ja sitten nämä tekoälyosaamiset tietyllä tasolla täytyy kuitenkin rakentaa organisaatiossa lähtökohtaisesti kaikille, koska tekoäly tulee vaikuttaa meidän kaikkien työhön. Ja jos taas saa ottaa sellaisen aasinsillan tuohon osaamisen rakentamiseen, niin se on niin kuin yksi sellainen iso työmaa, minkä ympärillä me on Microsoft Suomena tässä viimeiset pari vuotta työskennelty. Siitä on nyt aika tarkkaan 2 vuotta aikaa, kun me lanseerattiin yhdessä tämmöisen oppimisekosysteemin kanssa tämä Taitoja työelämään -ohjelma. Löytyy osoitteesta aka.ms/taitoja työelämään, ei äätä vaan aata. Käytännössä kyse on siitä, että meillä on siinä noin 30 osapuolta niin oppilaitoksia, meidän suomalaisia kumppaneita ja sitten julkishallinnon ja kolmannen sektorin organisaatioita. Tällä yhteisöllä me on luotu joukko tämmöisiä teknologia-osaamisen rakentamiseen tarkoitettuja oppimiskokonaisuuksia, joita sanotaan mikrotutkinnoiksi. Ja nämä on kaikille maksutta saatavilla, pystyy tekemään online mistä tahansa omalla koneella. Ja sitten niistä ansaitsee myös näitä opintopisteitä. Eli jos on opiskelijana, niin pystyy sitten tämän mikrotutkinnon kautta saamaan myös kasaan opintopisteitä. Ja ajatuksena on se, että me madallettaisiin kynnystä tulla teknologia-alalle ja hankkia teknologiaosaamisia. Ja meillä on tosi hauskoja esimerkkejä siitä, kun ihmiset, jotka on vaikka ollut... No yksi esimerkki oli töissä Siljalainen autokannella oleva kaveri ja oli miettinyt sitten taustalla, että teknologia-alan uraa, mutta sitten hakeutuminen vaikka 4-5 vuodeksi opiskelijaksi tuntuu vähän isolle kynnykselle. Mutta hän päätyi sitten ikään kuin miettimään, että hei, tämä kyberturvallisuuden mikrotutkinto voisi olla hyvä vaihtoehto. Ja hän teki tämän mikrotutkinnon 4 kuukaudessa ja tällä hetkellä työskentelee yhdellä meidän Microsoft-kumppanilla kyberturva-asiantuntijana. Eli hankki perusosaamiset mikrotutkinnon kautta ja sen jälkeen sitten siirtyi työelämään ja täydentää osaamistaan nyt sitten siellä. Ja vastaavia esimerkkejä on sitten valtionhallinnossa, jossa virkahenkilö on ikään kuin miettinyt, että täytyy parantaa omaa ja oman osaston osaamista kyberturvan ympärillä. Ensin kävi itse kyberturvallisuuden mikrotutkinnon ja sen jälkeen sitten laajensi sitä myöskin omalle tiimilleen, että hei, asia on sen verran tärkeä, että meidän täytyy kaikkien osata tämä. Ja näitä tutkintoja löytyy nyt, niin kuin sanottu, tuo kyberturvallisuus ja AI developer, joka on sitten ihan niin kuin sovelluskehityksen perusteet pilviympäristöön. Ja tämmöinen niin sanottu low code, eli mitähän se nyt on sitten tämmöistä niin kuin kevyempää sovelluskehitystä. Yritän hakea suomenkielistä termiä sille. Ja sitten siellä on muutama tämmöinen ihan niin kuin tekoälyn peruskurssi Practical AI, mikä on sopiva sellaiselle ihmiselle, joka niin kuin haluaa ymmärtää, mistä tässä tekoälyssä on oikein kyse. Ja saa niin kuin tämmöisen lyhyen intron siihen. Ja vastaavasti sieltä löytyy myös tämmöinen lyhyt intro kyberturvallisuuteen, mikä meidän kaikkien täytyisi ymmärtää. Mutta ajatus kokonaisuutena se, että luodaan tämmöisiä kaikille avoimia maksuttomia opintokokonaisuuksia, jotta saataisiin meidän teknologiaosaamisia tänne kansakuntaan kehitettyä. Joo, kuulostaa hyvältä. Mä itse sen Practical AI:n katsonut läpi ihan mielenkiinnosta. Siinä on tosi hyviä harjoituksia ja siinä on aika hyvin myös selitetty niitä käsitteitä läpi. Eli ihan vaikka koen itseni olevani jollain tavalla ammattilainenkin aiheessa, niin sitten tuli ihan hyviä ajatuksia ja joku on käynyt ne läpi ja minusta laadukkaasti tuotettu myös. Että suosittelen kyllä kuulijoille, että kannattaa katsoa
noita, ja ne on täysin ilmaisia. Ja sitten jos olet opiskelija tosiaan ne vielä niin ilmaiset pisteet sieltä, niin kaikki vaan voittoa. Ei sen läpikäynti vie kovinkaan paljon aikaa, ainakaan niiden pienten introkurssien. Joo, siellä, niin kuin sanoitkin, siellä on niin kuin 2 syvyyttä, että on nämä tämmöiset introkurssit tekoälyyn ja kyberturvallisuuteen, mitkä on enemmän tunteja, kun ne käy läpi, mutta saa hyvän peruskäsityksen. Ja sitten on ikään kuin nämä syvät mikrotutkinnot, jotka sitten kestää tyypillisesti, jos lähtee ihan toiselta toimialalta tarttumaan siihen, niin niihin menee sitten kuukausia. Mutta toisaalta pystyy sitten niiden muutamien kuukausien aikana hankkimaan sellaiset perusosaamiset, millä pystyy sitten työllistymään toimialalle ja sen jälkeen sitten jatkamaan opintoja siellä. Mutta näitä peruskursseja, niin mä itse asiassa olen suositellut kaikille, mukaan lukien omille lapsilleni ja omille vanhemmilleni, koska molemmat lapseni ja vanhempani niin törmäävät tekoälyyn päivittäisessä elämässään, mutta törmäävät myös valitettavasti niin kuin kyberrikollisuuteen, niin siltä suojautumiseen sitten tämä kyberturvallisuuden perusteet on superhyvä kokonaisuus. Joo. No mites tuolla asiakaskentässä, minkälaisia kokemuksia asiakkailla on? Että eilen ainakin huomasin linkkarissa näytti olevan hyvinkin makea keissi Fatserin matkasta. Nopeasti kattelin sitä videoa ainakin tuossa, niin vaikutti mielenkiintoiselta, miten siellä on otettu tekoälyä käyttöön. Mutta mitäs muita kokemuksia niin asiakaskentältä löytyy? Joo, ensin muuten täytyy vielä sen verran tuohon asiakkaisiin liittyen, niin meillä on myös, tiedän ainakin yhden asiakkaan, joka on tehnyt sillä tavalla, että he on kertonut, että Copilotin saa kuka tahansa, mutta ensin täytyy käydä se Practical AI-kurssi tuolla taito- ja työelämän ohjelmassa. Että sillä Practical AIlla varmistetaan, että on niinku perusymmärrys siitä, mistä on kyse, ja sitten kun sen on tehnyt, niin sitten saa Copilotin käyttöön. Niin se oli niinku ihan hauska tapa sillä tavalla asiakkaalle, että ei tarvinnut lähteä miettimään mitään itse nollasta, että no miten me nämä ikään kuin tekoälyn perusteet rakennetaan, vaan otetaan ne sieltä, ja sitten kun pystyy osoittamaan, että on tämän tehnyt, niin sen jälkeen voi lähteä käyttää. Varastan kyllä tuon vinkin ihan tästä saman tien. Itse asiassa kuulostaa ihan järkevältä. Pieni ehkä semmoinen vaivan näkö siihen. Lisätään toki sitä perusymmärrystä. Sitten ehkä voi tulla vähän ajatukset, miten mä sitä käytän. Niin tuo on erinomainen. Just näin. Ja kyllä niin kuin yleisesti Copilotin ympärillä siinä on niin kuin muutama juttu, mitä asiakaskentässä tapahtuu. Ja ensimmäinen on toki just se, että nyt useimmissa paikoissa on ikään kuin ne ensimmäiset aallot, tämmöiset niin kuin kokeilut ja pilotit jo tehty, ja nyt ollaan niin kuin siinä vaiheessa, että laajennetaan käyttöön seuraaville käyttäjäryhmille. Ja näyttää silleen, että jos tämä niin kuin lähti sillä tavalla, että jokaiselle käyttäjäryhmälle yritetään niin kuin etukäteen hakea se business case ja ymmärtää, mikä tarkalleen ottaen se hyöty on, ja sitä kautta niin kuin laskee, että minne kannattaa viedä Copilottia ja mille ei. Niin nyt kun se käyttö on laajentunut ja sitten niitä business caseja ja hyötyjä on lähtenyt löytyy aika hyvin joka paikasta, minne Copilottia on viety, niin tämä onneksi alkaa kääntyä pikkuhiljaa kohti sitä, että luotetaan, että no hei, kun me nyt saadaan ainakin niin kuin tietyn tyyppisten niin kuin valkokaulustyöläisten pöydälle Copilot, niin kyllä ne hyödyt sieltä tulee. Että ei enää niin kuin yritetä teoreettisesti ensin hakea hyötyä ja sen jälkeen lähtee miettimään Copilotin käyttöönottoa, vaan lähestytään toisinpäin, että no kun tähän asti ollaan menty, hyöty on saatu, niin me luotetaan, että nuo loputkin roolit sen hyödyn löytää, kun heidät vaan saadaan niin kuin koulutettua ja tämä muutos saadaan vietyä läpi. Se on ensimmäinen juttu. Toinen on sitten toki se, että niin kuin tuossa alussa vähän juteltiin, niin myöskin sitten se käyttö alkaa niin kuin syvenemään, että jos tämä aikaisemmin oli vaan niin kuin tämmöinen chattiapuri osana sun päivittäin käyttämiä työkaluja, niin nyt alkaa tulla ikään kuin tämmöisiä syvempiä hyötyjä, että Copilotin piiriin aletaan liittää uusia tietolähteitä, mutta sitten toisaalta myöskin superaktiivisesti odotetaan agentteja, että mitä me niin näiden Copilot-agenttien kautta konkreettisesti voitaisiin tehdä. Et sen sijaan, että Copilot on tämä reaktiivinen taho, mikä mun täytyy aina herättää, kun mä tarvitsen jotakin, niin se voisikin olla sellainen proaktiivinen taso, että se seurailee tilannetta tuolla taustalla, ja jos jotakin tapahtuu, niin se tarttuu siihen itsenäisesti ja vielä niin kuin toimii itsenäisesti annettujen ohjeiden mukaan pitäen mut ajantasalla. Ja sitten herättää mut vaan siinä tilanteessa, kun se ei osaa jostain syystä toimia itse. Että saataisiin siitä niin kuin tämmöinen ylimääräinen itsenäinen käsipari tiettyjen asioiden ympärille. Ja sitten mitä se käsipari voi tehdä, niin sehän nyt vaihtelee sitten rooleittain super paljon. Esimerkiksi mulla, kun tämmöinen operatiivinen johtaja olen, niin otetaan tämmöinen niin kuin naivi esimerkki, vaikkapa meidän johtoryhmän agendojen valmistelut ja materiaalien kokoamiset ja niin edelleen, niin
Meillä on niin kuin toimitusjohtaja ja operatiivinen johtaja, niin arvaa kumpi näistä rooleista sitten on vastuussa siitä, että mitä asioita meidän johtoryhmän agendalle tulee ja miten ne valmistellaan ja niin edelleen. Yleensä ne jää niin kuin mun pöydälle. Prosessi on aina sama. Johtoryhmän kokous tulossa. Mulla on tietyt omat ajatukset itsellä, sitten mä juttelen toki Mervin meidän toimitusjohtajan kanssa, mutta sitten yritetään kerätä myös aktiivisesti tiimiltä, että millaisia ajatuksia siellä on. Kaiken tämänhän voisi sitten agentti tehdä mun puolesta. Et agentti näkee, että 2 viikon päästä on johtoryhmän kokous, kysytäänpä siltä, millaisia asioita Mervillä on tähän johtoryhmältä, mitä on tulossa. Ja sitten kun mä olisin antanut agentille vielä ohjeistuksen, että priorisoi näitä juttuja, niin agentti voisi tehdä tällä perusteella mulle jo niin kuin valmiin ehdotuksen, että hei, tämmöisiä ehdotuksia tuli prioriteetteihin perustuen. Tämä olisi nyt agentin ehdotus agendasta ja ajankäytöstä. Mä voin kuitata OK. Sen jälkeen asioille olisi omistajat ja agentti lähti sitten fasilitoimaan sitä, että miten kootaan johtoryhmään tarvittavat materiaalit omistajilta. Jos joku omistaja ei toimita materiaalia ajoissa, agentti muistuttelee automaattisesti ja niin edelleen. Ja taas herättää mut vasta sitten, kun siltä omat keinot loppuu. Ja mä saisin koko tämän valmisteluprosessin ulkoistettua agentille ja mun interventiot tulisi lähinnä silloin, kun agentti tarvitsee vahvistusta, että mennäänkö tällä tai tarvitsee apua jonkun johtoryhmäläisen herättelyssä tai jossakin muussa tällaisessa erikoistilanteessa. Ja niin kuin sanottu, tämä on ehkä tämmöinen niin kuin hyvin naivi, kompakti esimerkki, mutta sillä tavalla helposti ymmärrettävä esimerkki, mutta niin kuin vastaavia fasilitointi, valmistelu ja niin edeleen, niin näitähän on lukematon määrä ympäri organisaatioita. Joo, ja niiden eteen tehdään niin kuin paljon töitä noiden eteen. Tuohon kuulostaa ihan järkevältä, ja kyllä mä ainakin itse odotan sitä, että se Copilot alkaa tehdä asioita tietyllä tavalla minun puolesta niin kuin sovitusti, ja sitten kysyy apua, kun tarvitaan. Mutta mä jo nyt näen, että ne agentit on kyllä niin kuin tosi mielenkiintoisia, vaikka ne edelleenkin on vähän sellaisia, että niiden kanssa keskustellaan, mutta kun sä voit jo valita, että no mitäs dataa mä saan sinne sitä kaikesta massasta, niin niistä on kyllä löytynyt heti niin kuin semmoisia nopeita voittoja, että hei, tähän mä voin tehdä agentti, se käyttäytyy näin, ja sitten sillä voidaan helposti kaivaa tietoa tietystä pienestä tietomäärästä. Niin joo, proaktiivisuus kyllä on niin kuin... Meilläkin paljon tämmöisiä erilaisia niin kuin projekteja tai tiimejä, jotka niin kuin työstää tiettyä asiaa, mutta sitten heidän pitäisi myös viestiä siihen asiaan liittyen ulospäin. Ja tätä viestintäähän toisaalta voi niin kuin ulkoistaa agentille, mutta toisaalta sitten myös tämmöistä niin kuin reaktiivista viestintää, että kun siihen tiimiin kohdistuu sitten kyselyjä ympäri organisaatioita, ja yleensä ne kyselyt niin kuin aina liittyy samoihin asioihin, niin me on lähdetty rakentamaan tällaisia ihan yksinkertaisia agentteja, että kokoukset ja tuottava sisältö tallennetaan yhteen paikkaan, tarjotaan se tietolähteeksi sille agentille ja annetaan sille agentille lupa, että jos kysymys tulee näihin asioihin liittyen, vastaa tuohon datamäärään liittyen ikään kuin automaattisesti, ja tiimiläisten ei tarvitse sitten käyttää aikaa tällaiseen niin kuin reaktiiviseen vastailuun, varsinkin kun ne kysymykset on tyypillisesti samankaltaisia. Just näin. Itse näin jotenkin, että nuo agentit tulee varmasti tuomaan sitä, niin kuin niitä hyötyjä tosi nopeasti. Joo, samaa mieltä. Ja sen takia ne on se, mitä mä odotan itse. Meidän ympäristöön voi tällä hetkellä luoda just tämmöisiä niin kuin agentteja, jotka ikään kuin tarjoaa informaatiota tiettyyn datalähteeseen liittyen, mutta meillä tai mulla ei ainakaan ole vielä aktivoituneita autonomisia agentteja, että kun antaa agentille tietyt ohjeet ja niin edelleen, niin sitä mä odotan super paljon, että pääsis rakentaa näitä itselle. Kyllä mä luulen, varmaan aika moni odottaa niin sitä puolta, mutta tavallaan jo se ensimmäinen agenttiversio, niin kyllä mä oon nähnyt tuolla, että sitä kun on esitelty, niin hei, miten tällä voikaan tehdä? Ja siinä niin kuin lähtee niitä lamppuja syttymään aika nopeasti. Että mähän voi ottaa niin kuin johtoryhmän tämän vuoden kokoukset ja keskustella niiden kokousten kanssa. Ne tarvitsee kaivella sitä tietoa. Tavallaan tuohon liittyvä esimerkki, että sulla ne materiaalit on siellä jossain ja sitä materiaalia on syntynyt ja valmistelu ja muuhun. Niin. Just näin. Ehkä niin kuin tuohon liittyen vielä tavallaan se, että keskustellaan jonkun annetun datamassan kanssa. Tai yksi sellainen mua innostava ilmiö on ollut myöskin tämmöinen, että raskaassa teollisuudessa on monesti niin kuin ne laitteet, joita käytetään, niin ne on aika niin kuin monimutkaisia toisaalta niin kuin operoida ja monimutkaisia huoltaa. Ja sen takia sitten niin kuin niihin liittyy niin kuin valtavia niin kuin käyttöohjeita ja sitten myöskin huolto-ohjeita, ja puhutaan sitten niin kuin tuhansista ja tuhansista sivuista ohjeistusta. Ja sitä kautta sitten niin kuin pieninkin tämmöinen niin kuin epänormaali tilanne sen laitteen ympärillä, niin monesti se ei ole niin kuin se laitteen käyttäjän ratkottavissa, vaan sitten lennätetään kallis asiantuntija niin kuin paikalle huoltamaan ja niin edelleen. Niin
tähän liittyen niin kuin raskaan teollisuuden asiakkailla on ollut niin kuin tosi makeita esimerkkejä siitä, että toisaalta miten voidaan sille laitteen käyttäjälle tarjota niin kuin just tämmöinen niin kuin agentti, joka käyttää niin kuin sitä käyttö- ja huolto-ohjeen niin kuin datamassaa siihen. Se käyttäjä voi niin kuin kysyä, että hei, nyt tuolta kuuluu erikoinen ääni, tuolla lämmöt nousee enemmän kuin pitäisi, mistä tämä voi johtua, mitä kannattaisi tehdä. Niin tavallaan se on niin kuin se ensimmäinen askel, mutta se makein puoli on ollut se, että jotkut asiakkaat on sitten tuonut siihen rinnalle myös ikään kuin tämmöisen IoT-datan, koska monestihan näistä laitteista tulee myös niin kuin paljon tämmöistä niin kuin sensoridataa siihen rinnalle. Ja sitten kielimallille ikään kuin tarjotaan yhdistelmä sitä käyttö- ja huolto-ohjeistusta ja sitä sensoreista tulevaa dataa. Ja sitten se käyttäjän niin kuin toki kuvaava kysymys, joka saattaa olla myöskin valokuvan muodossa. Ja sitten tähän liittyen tavallaan se laitteen käyttäjä ja operoija, mikä ei perinteisesti ole niin kuin osannut tai pystynyt oikein tekemään minkäänlaista huoltotoimintaa tästä monimutkaisuudesta johtuen, niin saattaa pystyä tekemään asioita, mitä niin kuin aikaisemmin ei ole vaan voinut, koska se saa niin kuin selkokielisen vastauksen kielimallilta ja vastaus perustuu siihen, niin kuin, vaan siihen ohjeistusdataan, mutta myös siihen sensoridataan siinä rinnalla. Ja sieltä on löydetty kyllä tosi makeita käyttöskenaarioita. Ihan toinen konteksti, mutta siellä säästöt on taas huimia, että huoltomiehiä ei lennetäkään Brasilian viidakkoon tai jonnekin muualle, vaan laitteen käyttäjä saattaa pystyä sitten hoitaa asioita ihan itsenäisesti. Joo, ja tosiaan se tiedon löydettävyys on varmasti, että sitä materiaalia, mitä jossain nähnyt, sitä oikeasti on paljon siihen yhteen koneeseen liittyen, että se voi jollekin olla, että uudelle työntekijälle, mistä mä lähtisi etsimään tätä tietoa. Just näin. Saatikka sitten se, että eihän sitä sensoridatasta niin normaali kansalainen niin ymmärrä mitään, Joo. Mutta sitten oikein ohjeistettu kielimalli niin pystyy antaa jotakin ymmärrettävää myöskin sitten käyttäjälle. Sieltä niitä alkaa löytyä myös. No miten sä näet, jos miettii tuommoista niin tuottavaa teollisuutta, miten kenttätyössä tai esimerkiksi tuotantolaitoksessa, mitkä hyödyt sitten Copilotosta voisi löytyä siellä? Ne on aika makeita. Mä en tiedä, ootko nähnyt näitä ikään kuin konseptivideoita siitä. Esimerkiksi nyt meidän tapauksessa tämä HoloLens, ikään kuin tämmöinen mixed reality headsetti, toimii käyttöliittymänä, tai me käytetään tämmöistä termiä Eyes and Ears of Copilot. Sen sijaan, että se Copilotin saama ikään kuin konteksti tai prompti olisikin pelkästään tämmöinen niin kuin tekstuaalisesti annettu, niin mitä me nyt normaalisti käytetään, niin se prompti olisikin yhdistelmä niin kuin sen käyttäjän puhetta, mutta myös sitten kaikki se ääni ja kuva, mitä sitten käyttäjä näkee tällaisen HoloLensin kautta. Ja sitä kautta sitten tämmöiset erilaiset käyttöskenaariot vaikkapa siellä huoltotoiminnassa. No se sama juttu, että liikutaan vaikka tehdasrakennuksessa ja tullaan laitteen eteen ja sitten laitteessa tapahtuu jotakin epätavallista ja niin edelleen, niin sitten pystyy keskustellen käymään, että hei, on nyt tässä kohtaa, näen tällaista, kuulen tällaista, mittarit näyttää tällaista, mistä on kyse, miten tässä tilanteessa kannattaa toimia. Niin onhan se ikään kuin tekoälylle saatavissa oleva konteksti merkittävästi laajempi, kun saadaan myös live-videofiidia. Sitten tekoäly pystyy ikään kuin myöskin äänellisesti ohjaamaan, että no hei, kävelepäs tuonne toiseen päähän ja katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Yritetään tekstuaalisesti vaan asioida saman datamassan kanssa. Niin siitä on aika makeita konseptivideoita, mitä meillä on julkisesti jo tällä hetkellä näkyvissä. Ja sama varmaan onnistuu sitten ihan mobiililaitteenkin välityksellä, että otat kuvan ja kysyt, että mitä pitäisi tehdä. Tai videofiidi tai mikä tahansa. Et kyllähän se niin tota kohti menee, että kun tämä tekoäly on jo multimodaalinen, niin enemmän taitaa nyt olla kyse siitä, että se käytettävä käyttöliittymä näyttäisi enemmän tämmöisille normaaleille silmälaseille, että pystyttäisiin sitten asioimaan äänellä ja kuvalla tekoälyn kanssa luontaisesti, että nyt ne laitteet on vielä pikkasen kookkaampia tällä hetkellä. Teknologia sinällään mahdollistaa jo vaikka mitä. Joo, Ray-Banillahan taitaa nyt olla se yksi aurinkolasiversio, jolla nyt saa ainakin jotakin kevyitä juttuja, se, että niitä alkaa vaan tulla ja noita VR-laseja käyttäneenä, niin sieltä voisi löytyä myös jotakin varmasti. Että. Niin ja ihan niin kuin siis superharppaus eteenpäin noin niin kuin käyttöliittymällisesti on mulle itselle ollut ihan jotain puhekäyttöliittymä tekoälyn kanssa. Vaikkapa toi kuluttaja Copilot, jota käytetään sitten vapaa-ajalla, niin sen kanssa pystyy käymään tämmöistä niin kuin normaalia dialogia, niin kuin toki niin kuin myöskin OpenAI-mallien kanssa. Pystyy ikään kuin juttelemaan asiasta, keskeyttämään, kysymään lisätietoja ja käydään niin kuin dialogia äänellä. Niin se on avannut ihan uudenlaisia mahdollisuuksia. Viimeiset kuukaudet valmistellut lomamatkaa tuonne Aasiaan ja kyllähän se niin kuin lähti siitä, että mä avasin sen puhekäyttöliittymällä olevan Copilotin yhtenä kauniina iltana ja rupesin juttelemaan, että hei, tämmöistä reppureissua suunnittelen tämän ikäisen lapsen kanssa, millaisia vaihtoehtoja tähän vuoden aikaan. Ja siitä sitten keskustellen zoomattiin tiettyyn maahan ja pikkuhiljaa sitten siihen, että missä siellä maassa kannattaa käydä ja
mitkä on välimatkat ja paljon niihin kannattaa varata aikaa ja miten pystyy siirtymään. Ja kaikki tämä, niin jos mä kuvittelen, että mun olisi pitänyt käydä niin kuin chattikeskustelulla, niin olisihan se ollut työlästä. Mutta nyt mä pystyin siinä samalla niin kuin puuhastelemaan, käyttää koiraa lenkillä ja K-pailat oli kuulokkeissa. Ja sitten aina kun piti miettiä jotakin, niin pystyi vaan sanoa, että hei venää hetki, mä vähän funtsin. Ja sitten kun tulee seuraava kysymys, niin sitten taas jatkaa dialogia. Niin se on ihan uudenlainen tapa asioida teknologian kanssa. Ohjaako tuo nyt sitten niin kuin tuosta johdettuna sitten työkäytössä siihen, että meidän pitää luopua näistä avokonttoreista, kun me kaikki jutellaan kohta meidän koneiden kanssa? No toisaalta kyllähän me niin kuin tällä hetkelläkin jutellaan jo kaikki toistemme kanssa. Joko niin kuin avokonttorissa näin tai sitten puhelimessa. Kai varmasti tietyt asiat jatkossakin täytyy sitten keskustella suljettujen ovien takana, niin kuin mäkin nyt täällä tulin neuvotteluhuoneeseen tätä puhelua pitämään. Mutta mä väitän, että kun nythän on jo sosiaalisesti ihan hyväksyttävää, että sä meet, niin kuin, ei hyväksyttävää, mutta ihan tavallista, että sä meet junaan, metroon, kuljet kaupungilla kuulokkeet korvissa ja puhut puhelua. Ei kukaan ihmettele pätkääkään. Niin kyllä se, mä väitän, että ei tästä nyt kauan mene, niin se on ihan yhtä normaalia, kun sä juttelet tekoälyn kanssa, paitsi että eihän se ympäristö niin edes tiedä, jutteletko sä tekoälyn kanssa vai kaverin kanssa. Niin en mä tiedä, miten paljon se lopulta tulee muuttamaan, koska tämä puhehan on edelleen meidän käytetyin käyttöliittymä ympäristön suuntaan, niin se vaan tällä samalla käyttöliittymällä kohta asioidaan sitten myös tekoälyn kanssa, tai jo nyt, sanoisin näin. Joo. Entä oma kokemusta, kun kokeilun niitä puhekäyttöliittymistä, lapset käy kotona kysymässä, miksi sä juttelet sen tietokoneen kanssa, koska teistä dialogi on vähän erilaista, kun kävisin sitten palaveria siellä sitä vastapäätä. Joo, kyllä se itsekin huomaa, että kun tekoälyn kanssa juttelee, niin yleensä laittaa oven kiinni, kun se kuulostaa nyt vielä muiden korvaa hassulle, mutta nämä asiat ottaa aikansa, niin se varmaan kuulosti aikoinaan se kuulokkeet päässä kaupungilla puhelujen puhuminenkin hassulle, kunnes siihen totuttiin. Ihan totta. Tuosta puhekäyttöliittymästä täytyy muuten vielä nostaa yksi supermakea niin kuin tekoälyn käyttökohde, mistä mä oon superinnostunut, toi Sanoma. Heidän tämmöinen niin kuin paikallissää radiossa. Se voi kaikki käydä katsoa, löytyy ihan Sanoman sivuilta, tai jos hakee niin kuin hakusanalla Sanoma tekoäly paikallissää tai jotakin muuta vastaavaa, niin löytyy hyvä esimerkki siitä, mutta hehän tekee tällä hetkellä jo sillä tavalla, että tekoäly hakee automaattisesti ikään kuin säätiedot Ilmatieteen laitokselta. Sitten tekoäly tekee siitä radioon sopivan skriptin perustuen siihen säädataan, ja sitten synteettinen tekoälyääni lukee ikään kuin sen säätiedotuksen radioon. Eli koko tämä prosessi end-to-end datan hakemisesta skriptin tekemiseen ja sitten ikään kuin lukemiseen radioon, niin on käytännössä automatisoitu teknologialla. Ja se on hauska, siellä on Sanoman sivuilla ikään kuin esimerkki siitä paikallissäästä. Toki niitä tulee myös radiossa, mutta niitä on vaikea sieltä erottaa, niin helppo kuunnella se esimerkki sieltä sivuilta, niin ei siitä kyllä niin kuin esimerkistä erota, että puhuuko tässä synteettinen tekoälyääni vai Sanoman radiojuontaja tai henkilö, joka lukee paikallissäältä radioon. Niin. Että kyllä tuo puhekäyttöliittymä on jo ikään kuin siirtynyt myöskin tämmöisiin eräänlaisiin tuotannollisiin tarkoituksiin. Joo, tuo on tullut muutamana aamuna vastaan. Mä siis kyllä työmatkalla kuuntelen myös radiota, ja siinä alussa taidetaan kertoa, että nämä on tekoälyn, tämä on tekoälyn, mitenköhän se oli sanottu, en muista ihan tarkkaan, mutta tekoälyn lukema säätiedotus. Joo, ja se onkin tärkeää, että ollaan avoimia siitä. Niin, kyllä. Mun mielestä se on myös hyvä. Tavallaan, että mä en taustaa sen enempää selvittänyt. Tosiaan se, että siitä datasta mun luodaan se skripti ja se luetaan, niin sehän on niinku just, että siellä ei ole mitään valmista, että sijoittele tähän ne luvut, vaan että se on niinku se päivän mukaan, että mikä sä oot. Varmaan seuraavana pitäisi olla se tekoäly merisää, sitten voisi olla semmoinen seuraava. Niin, ja kyllä siis sellaisia. No vielä tuosta Sanomasta muuten lyhyesti sen verran, että siinähän on just se, että kun ne sääslotit radiossa on aina niin eri mittaisia, niin siinä myöskin kerrotaan se, että nyt tällä kertaa radio-ohjelmassa on tämän ja tämän mittainen sloti, ja tuossa on se säädata, ja sitten tekoäly luo semmoisen skriptin, joka pystyy lukemaan siinä aikaikkunassa, ja sitten se synteettinen ääni lukee sen. Mutta tuosta merisäästä tuli sitten mieleen, että toki sitten yksi sellainen käyttökohde tekoälylle, mitä myöskin tutkiskellaan, on ikään kuin se meriliikenteeseen liittyvä radiopuheyhteys, kun siellähän käytetään paljon niin kuin radioyhteyksiä laivaliikenteen kesken ja sitten laivaliikenteen ja satamien välillä. No radioyhteyden laatu on yleensä niin kuin heikohko ja sitten on vielä kaikennäköisiä murteita, kun kansainvälisesti yritetään niin kuin tulla brasilialaiseen satamaan englannin kielellä, niin se saattaa olla se niin kuin englannin kielen klangi siinä hieman vaikeasti ymmärrettävä. Niin tekoäly on myöskin niin kuin parempi ymmärtämään sitä epäselvää radioliikennettä kuin ihminen. Ja tässä nyt ikään kuin tutkiskellaan sellaisia skenaarioita, missä ikään kuin sitten tekoäly auttaa sen epäselvän radioliikenteen selventämisessä molemmissa päissä, ja sitä kautta sitten vältytään virheelliseltä kommunikoinnilta. Joo, jänniä käyttökohteita tässä tulee matkan varrella vastaan.
jotenkin luulisin, että ihminen pystyy niin kuin erottelemaan tosi hyvinkin epäselvästäkin sanomasta jotain. Mutta... No en tiedä, mä oon ollut purjeveneessä, joka on tullut kroatialaiseen satamaan ja on käyty siinä satamahenkilökunnan kanssa dialogia, niin ei ole helppoa ymmärtää puoli tai toisin, kun kielimuuri saattaa olla toiseen suuntaan, että toinen pää ei ymmärrä hyvin englantia ja sitten varsinkin toiseen suuntaan, kun murre on sellaista, että vaikeaa on. No siinä varmasti, ja sitten siinä voisi periaatteessa jo käyttää varmaan ihan, että käytät mitä kieltä tahansa, ja se käännös menee vaan reaaliajassa sinne vastapäähän. Nimenomaan. Reaaliaikaisesti, ymmärrettävästi, ja ei ole radiohäiriötä mukana, niin sieltä löytyy kaikenlaista. No, löytyykö sulta joku hauska tekoälykeissi Suomesta, mihin tekoäly on hyödynnetty? No mun mielestä hauskin on toi, mikä kuvasin toi sanoman. Se on niinku jännin, mikä on tullut vastaan. Toinen toki on sitten tämä OP-kodit, missä hän niin kuin pilotoi sitä, että miten tekoäly pystyisi auttamaan ikään kuin asunnonvälitysilmoitusten tekemisessä eri datalähteisiin. Eli tarjotaan tuolle kielimallille kohteeseen liittyvä data, ja sitten pyydetään kielimallia tekemään siitä ikään kuin ehdotus, että millainen asunnonvälitysilmoitus tästä kohteesta pitäisi tehdä printtimediaan, digitaaliseen mediaan ja sitten erilaisiin niin kuin somekanaviin mainostarkoituksessa. Ja miten tällä on sitten saatu siirrettyä ikään kuin sitä näiden kohteiden tai kohdeilmoitusten tekemiseen liittyvää työtä sieltä asunnon välittäjältä pois. Tekoälyn välittäjän totta kai täytyy edelleen tarkistaa ja siistiä ja viimeistellä, mutta on saatu iso kuormitus pois siitä, että tehdään ne ensimmäiset versiot. Vastaavasti sitten niin on saatu asunnon välittäjän aikaa vapautettua sinne sitten oikeaan asiakastyöhön. Ja toinen muuten, missä sitten niin asiakastyöhön vapautuva aika on supertärkeää, on myös nämä terveydenhuollon ympäristöt, missä nyt sitten taisi olla Länsi-Uudenmaan pilotit oli lehdistössäkin tuossa joku viikko takaperin, missä ikään kuin tekoäly kuuntelee potilaan ja terveydenhuollon ammattilaisen välistä kohtaamista ja tekee ikään kuin ehdotuksen, tämän kohtaamisen jälkeen ehdotuksen potilaskirjauksesta. Ja sen jälkeen sitten totta kai kun ehdotus taas tulee ammattilaisen pöydälle, niin ammattilaisen täytyy käydä ehdotus läpi, tarkentaa tarvittaessa ja sen jälkeen tallentaa järjestelmiin. Mutta tällä säästytään siltä, että se potilaskohtaaminen aidosti voidaan käyttää potilaskohtaamiseen ja sitten siitä huolimatta saadaan laadukkaat kirjaukset järjestelmiin. Tuo on kyllä mielenkiintoinen. Onko tuossa mitään niin kuin lainsäädännöllisiä esteitä, koska siis tuommoiselle käyttötapaukselle ei välttämättä ihan terveydenhuollossa, mutta varmasti tämmöisiä kohtaamisia on, missä tarvittaisiin molempia osapuolia, ääni nauhoittaa, ehkä tehdä se käännös ja sitten saada ne muistiinpanot, niin onko tuohon mitään niin semmoisia esteitä? No, jos mä ensin niin tuohon terveydenhuollosta jatkan vielä sen verran, niin sosiaali- ja terveysministeriö teetätti ikään kuin tällaisen tutkimuksen tekoälyn hyödyistä suomalaisessa terveydenhuollossa. Olisiko se ollut viime keväänä suurin piirtein? Ja siinä tutkimuksessa ikään kuin tunnistettiin 50 tämmöistä käyttötapausta, mitkä voisi olla ne hyödyllisimmät käyttökohteet tekoälystä terveydenhuollossa. Vaikkapa just tämä potilaskohtaamisten dokumentointi oli yksi niistä. Ja siinä sitten ikään kuin osana sitä tutkimusta nämä käyttötapaukset myös luokiteltiin sillä tavalla, että mikä on tämän käyttötapauksen toteuttamiskelpoisuus, toisaalta teknologisesta näkökulmasta, mutta toisaalta myös regulaation näkökulmasta. Ja että mitkä käyttötapaukset on mahdollista toteuttaa nyt, ja mitkä tapaukset sitten saattaa olla sellaisia, että pitää odottaa, että teknologia kypsyy, tai pitää vaikuttaa regulaatioon ja sääntelyyn. Että se oli yksi tapa luokitella niitä, ja toinen tapa luokitella oli sitten ikään kuin se, että tämä hyötysuhde, mistä näistä käyttötapauksista se saavutettava hyöty olisi sitten suurempi ja missä se hyöty saattaisi olla sitten mittakaavassa pienempi. Ja sitten näitä kahta yhdistelmällähän sitten pystyttiin katsoa, että no hei, nämä käyttötapaukset hyödyntää suurimpia ja myös teknologian ja regulaation näkökulmasta tällä hetkellä toteutettavissa. Ja nämä saattaa olla sitten sellaisia, mihin kannattaa palata joskus myöhemmin, tai hyödyt ei ole sellaisia, mihin kannattaa tarttua. Ja tämä tutkimus löytyy ihan myöskin julkisista lähteistä, että jos sopivilla hakusanoilla hakee verkosta, niin mun mielestä STM-sivuilla on linkki siihen. Ja siellä on hyvin spesifisti kerrottu nämä käyttötapaukset yksi kerrallaan. Ja ne on hauskasti nimetty vielä, vaikka tällainen, nyt nimeys saattaa mennä pieneen, kun mulle jotain tässä, mutta tämmöinen lääkärikuiskaaja vai potilaskuiskaaja, mikä mun mielestä on hyvin helposti ymmärrettävää. Että mäkin kun tämän ikäisenä tyyppinä menen lääkäriin, niin mulla on siellä vuosikymmeniä potilashistoriaa taustalla. Sitten mulla on kuitenkin se yksi asia, millä mä lääkäriin menen. Niin eihän se lääkäri sitä mun vuosikymmeniä potilashistoriaa ennen kohtaamistamme lue, vaan katsoo siitä oleellisimmat osat siitä päältä. Mutta jos hänellä olisikin tämmöinen kuiskaaja, että kun mä rupean kertoa mun oireista, niin tekoäly kuuntelee taustalla ja nostaa siitä mun omasta potilasdatasta toisaalta asioita, mitkä saattaa olla relevantteja sille ammattilaiselle ja pyytää sitten kysymään asioita, että hei,
perustyön potilasdataan, kysypä tämmöisiä juttuja ja tarkennetaan, että liittyykö nämä kaksi asiaa toisiinsa. Ja toinen totta kai sitten se, että se lääkäri, jonka mä kohtaan, niin hänhän ei välttämättä ole juuri sen asian niin erityisasiantuntija, millä mä kohtaamiseen menen. Niin tämä kuiskaaja pystyisi myös ikään kuin auttaa sitä lääkäriä juuri siihen asiaan liittyvällä niin erikoisammattitaidolla, että näitä asioita kannattaa selvittää ja myöskin niin kuin antaa mahdollisesti ohjeita sitten, että millaisia jatkotoimenpiteitä. Ja sitten kuitenkin lopulta, kun kyse on kuiskaajasta, niin siinäkin on eräällä tavalla kyse tämmöistä co-pilotista, että vastuu on lääkärillä, kontrolli on lääkärillä, mutta hän saa siihen tilanteeseen apua sillä tavalla, että pystyy toimimaan siinä tilanteessa tehokkaammin. Mutta tämmöisiä esimerkkejä oli paljon ikään kuin siinä STM:n teettämässä tutkimuksessa. Kannattaa käydä tutustumassa. Ehkä yksi semmoinen, minkä siltä vielä nostan, on ihan niin kuin tämmöinen perinteinen kielen kääntäminen, joka on niin perus, se on superhelppoa näille kielimalleille, pystytään tekemään ihan nykyteknologialla, mutta tällä hetkellä se kustannus, mitä me käytetään, oli se sitten yksityistä tai julkista sektoria, niin ihan niin kuin kielen käännöspalveluihin, niin se on aivan massiivinen. Siinä tutkimuksessa oli myös summia, kannattaa tutustua. Jos me pystyttäisiin se kielen kääntämisen, ikään kuin se kääntämisen perustyö siirtämään tekoälyn automatisoimaksi, ja sen jälkeen sitten ikään kuin käännöstoiminnan ammattilainen totta kai edelleen tarkistaa ja varmistaa, että meni oikein, mutta käyttää ammattilaisena paljon vähemmän aikaa siihen tarkistamiseen ja varmistamiseen kuin koko käännöstoimintaan. Niin ne tehokkuushyödyt siellä voisi olla ihan valtavia. Ja tämä käännöstoiminta oli yksi niitä niin kuin ihan toteutettavissa olevia teknisesti ja myös niin kuin regulaation näkökulmasta mahdollisia tällä hetkellä. Kyllä kaivella esiin vaikuttaa mielenkiintoiselta ja tuohon varmasti löytyy niin kuin myös monelle muulle toimialalle semmoisia keissejä, että ei näitä voidaan terveydenhuollossa tehdä, niin miksei näitä voitaisiin tehdä muillakin toimialoilla. Mä vielä tartun ehkä viimeisenä kysymyksenä tuohon tekoälyyn ja ajansäästöön, kun paljon puhutaan sitä, että tekoäly säästää aikaa, ja mä oon itse ainakin ajatellut sitä, että onko se ajansäästö aina se hyöty vai voisiko sillä olla muitakin hyötyjä sillä, että Mun mielestä tässä on 3 kulmaa. Että on toisaalta niin kuin ajansäästö, joka niin kuin luetaan yleensä tehokkuudeksi, eikä tavallaan niin kuin ollaan aiempaa tehokkaampia. Sitten toinen on tämmöinen niin kuin laadullistaminen. Se tulee ihan omallakin kohdalla, että jos mä tuotan sisältöä, niin mä koen, että mä saan tehokkaammin, mutta laadukkaampaa sisältöä aikaan tekoälyn avulla. Tai toisaalta sitten voidaan vähentää virheitä tekoälyn avulla, että niin kuin laatu paranee. Kolmas ja vähintään yhtä tärkeä kuin nämä 2 muuta on myös tämmöinen niin kuin työhyvinvointi ja työssä viihtyminen. Ja tähän on myös helppo omalta kohdalta samaistua, koska kaikki, vaikka mitä mä äsken kuvasin, vaikka mä rakastan meidän johtoryhmää, rakastan johtoryhmäläisiä, mutta mä en rakasta niihin johtoryhmäkokouksiin liittyvää valmisteluprosessia ja sitä niin kuin operatiivista toimintaa siinä. Niin jos mä saan tämmöistä niin kuin yksinkertaista toistuvaa duunia siirrettyä tekoälylle, niin kyllähän se parantaa mun työssä viihtyvyyttä. Ja me itse asiassa tutkittiin tätä Microsoftilla. Meillä on 2 kertaa vuodessa tällainen henkilöstötyytyväisyyskysely. Nyt just viime kevään tutkimuksessa ensimmäisen kerran ikään kuin katsottiin, että mikä on korrelaatio siinä, että miten aktiivisesti yksilö käyttää tekoälyä työssään versus siihen, että miten hyvin henkilö viihtyy työtehtävässään. Tämä korrelaatio oli aivan valtava ja ehkä yhteenvetona siitä se, että ne ihmiset, jotka viihtyy töissä, oli syystä tai toisesta löytänyt myös enemmän käyttökohteita tai käyttävät tekoälyä aktiivisemmin omissa työtehtävissään. Ja kyllä täytyy sanoa, niin kuin sanottu omalta kohdalta, niin kyllä mä tämän allekirjoitan. Kun sitä tylsää, toistuvaa, sellaista työtä, mihin ei välttämättä just mun ammattitaitoa tarvita, saa siirrettyä pois omalta pöydältä ja voi keskittyä aidosti siihen hauskempaan, haastavaan, merkitykselliseen työhön, niin kyllä sillä on iso viihtyvyys ja iso merkitys työssä viihtyvyyteen. Samaa mieltä. Ja onneksi näitä nyt on näitä laadullisia viihtyvyysnäkökulmaa, näitä on alettu nyt myös korostaa, mutta se aika ja ajan säästö on jotenkin ja se tehokkuus on jäänyt tähän nyt niin kuin ehkä liian niin kuin merkittävästi. Mä näkisin tuon laadullisen puolen myös ihan yhtä merkittävän, että sulla on sparrauskumppani, jolla sä voit nostaa sun vaikka sisällöntuotannon laatua tai mitä ikinä teetkään. Ja sitten, että jos sä viihdyt työssäsi paremmin, että saat ne tylsät työtehtävät automatisoitua jonnekin muualle, niin sehän parantaa kyllä sitä tehokkuuttakin sitten jossain vaiheessa. Mutta kyllä senkin haluan sanoa, että kyllä me tehokkuuttakin tarvitaan, ei me siitä mihinkään päästä. Et edelleen niin kuin ihan kansallisellakin tasolla, niin meidän BKT ei varsinaisesti ole ollut tiikeriloikkien vauhdissa viime aikoina. Jos katsotaan uutisointia tänä päivänä, niin kyllä toi julkinen talous enemmän on niin kuin eräänlaisessa säästökurimuksessa, kun että siellä keskitytään siihen, että miten niin kuin palvelujen laatua kehitetään. Että kyllä se tehokkuuspuoli täytyy saada ja samalla sit sitä kautta se laadullistaminen, mutta se on niinku erittäin tärkeää, että se tapahtuu myös sillä tavalla, että samalla työssä viihtyvyys paranee. Mutta herätti yhden niinku meidän sisäisen henkilön tällainen kommentti, kun juteltiin niinku
performanssista ihmisillä. Et kyllähän niin kuin meilläkin amerikkalaisissa yhtiöissä niin kuin ihmisiä mitataan, miten hyvin ne performoi työssä, ja performanssi ikään kuin perustuu vaikuttavuuteen tai impaktiin, eli ei siihen, mitä tehdään, vaan siihen, mitä saadaan aikaan. Nyt jos me niin kuin organisaationa, tai kun me organisaationa aidosti uskotaan siihen, että ihminen saa enemmän aikaan, jos hän käyttää työssään tekoälyä, niin sitten hän kääntäen sanottuna, jos ihminen ei käytä työssään tekoälyä, niin hän ei performoi optimaalisesti. Sitä kauttahan tämän ei pitäisi olla tällainen mielipidekysymys, että haluatko käyttää tekoälyä työssäsi, vaan jos meidän organisaation tavoite on toimia tehokkaammin ja ihmisten tavoite on niin kuin performoida parhaalla mahdollisella tavalla, niin sittenhän meidän pitää myös vaatia, että jos nämä työkalut on niin käytettävissä, niin niitä myös aidosti käytetään ja sitä kautta ihmiset performoi optimaalisesti. Ja sen sivutuotteena sitten myöskin ovat tyytyväisempiä työssään. Tuohon voi kyllä samaistua, että onko se niin kuin valinta, että käytänkö tekoälyä, koska onko se valinta, että käytätkö sä sähköpostia tai käytätkö sä Teamsia, niin onko se itse asiassa valinta enää? Nimenomaan. Rinnastetaan se samanlaisiin työvälineisiin. Mä ehkä tähän keskustelun päätteeksi niin ainakin oma semmoinen lyhyt kiteytys, että tässä on niin kuin iso teknologiamurros, me ollaan alkuvaiheessa ja meillä on niin kuin samalla huimia mahdollisuuksia nyt näiden niin kuin Teemu sun kertomien esimerkkien kautta esimerkiksi, että miten me voitaisiin olla toisaalta tehokkaampia, automatisoida asioita, tehdä asioita paremmin. Niin miten sä näet, jos kiteytät yhdellä lauseella tämän keskustelun? Niin? No, jos mä siihen kiteytän, että meillä on muutaman kerran vuodessa, yleensä 2 kertaa vuodessa tämmöisiä isoja asiakastapahtumia, mitä me Microsoftilla järjestetään. Viime kevättalvena oli maaliskuussa yksi tällainen nimeltään Microsoft Ignite tuossa Pikku-Finlandiassa. Tunnelma oli vielä vähän sellainen, että me ja meidän asiakkaat kertoi siitä, mikä voisi olla tekoälyn avulla mahdollista. Niin kuin tavallaan tulevasta potentiaalista. No nyt meillä oli seuraava AI Summit tässä syksyllä. Siellä tunnelma oli niin kuin täysin päinvastainen. Siellä me ja asiakkaat kerrottiin, mitä tekoälyllä on jo tehty, mitä tekoälyllä on jo saatu aikaan ja missä ollaan ikään kuin menossa. Ja tämä, niin kuin, kun nämä 2 tilaisuutta puoli vuotta oli näiden välissä ja sentimentti oli aivan toinen, niin tämä herätti mut ikään kuin siihen, että nyt ollaan jo niin kuin hyvää vauhtia matkalla. Ja tästä aasinsiltana ehkä tällainen niin kuin maksavaton mainos, niin seuraava vastaava tilaisuus meillä on tulossa maaliskuun 18. päivä Finlandia-talolla. Microsoft AI Tour. Ja siellä meillä on 10 asiakasta ja 30 kumppania paikalla. Nämä 10 asiakasta ja 30 kumppania kertoo siitä, että mitä tekoälyn ympärillä on saavutettu maaliskuuhun 2025 mennessä. Että tervetuloa kaikille sinne messiin. Löytyy osoitteesta aka.ms kautta AI Tour Helsinki. Kalenteria tulla paikan päälle. Tervetuloa. Kiitos Teemu. Tämä oli mielenkiintoinen keskustelu ja saatiin hyviä esimerkkejä. Vähän valotusta, että mitä kentällä tapahtuu ja ihan niin kuin sellaisia mahdollisuuksia myös, mitä ei ehkä itse ole edes miettinyt. Tässä on niin kuin huikeasti ollaan menossa eteenpäin. Ja tuntuu, että vähän kiireellä, mutta mukaan varmasti ehtii vielä. Mukaan ehtii. Ja vauhti on hyvä, mutta onneksi matkalla on hauskaa. Kiitos, kun sain olla mukana. Tämä tahtotila tällä kertaa tähän. Ja eiköhän Teemu oteta update tuossa, sanotaan vuoden parin päästä, että missä silloin ollaan menossa. Ollaanko nyt aallon harjassa vai mikä se on? Niin katsotaan silloin tilannetta uudestaan. Mielellään viimeistään silloin. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia.